Hello. Here again with mosquitoes, million mosquitoes. I come to check my fish trap and there was something. There was a surprise. Moikka! Tulin taas katiskalle. Ja täällä on 1 500 000 hyttystä. Yritän selvitä hengissä. Mutta katiskassa oli suuri yllätys. Silloin yhtenä kesänä mä sain katiskasta 5-kilosen hauen. Ja kattokaa mikä täällä nyt on. Kattokaa. A huge spike. Siis jättihauki. Mä ilmoitan myöhemmin paljon se paino, mutta... Ja sitten tiedoksi, mä en ole mikään hupikalastaja, että mä syön aina, mitä mä kalastan. Joten... Tuossa tulee aika monta kalapaistia. I will eat that monster. Because I don't do fishing as fun. I eat... What I'm going to fishing when I'm going to fish. Look at the head. Oh my goodness. Siis kattokaa mikä iso pääkin sillä. Aika järkyttävä. Wow. Siis. Huhuja. Mä laitan sitten vaikka siihen pinni viesti, että paljon se paino. Jakka mä saan taisteltua sen ulos tuolta katiskasta. Okei, okay, I will inform you how much it was. I think it is about 8 kilograms, I don't know. Maybe 6, I have no idea. Whew. Well, that fish trap is so good. Just tuo katiska on niin hyvä tähän paikkaan joessa. Aina tulee haukia ja muitakin kaloja. Okei, pitää nyt tappaa se ja puottaa veret pois. Sitten ei muuta auta kuin lähteä sitä perkaamaan ja pakastamaan. Nonni. Excellent. Okay, bye for now. Those mosquitoes are eating me. No niin. Moikka taas.